Kazakstanin vaihto aitiossa. Aloitusvoitto heti Suomelle, kiekko viivaa, Mäntylä pelaa ja sitten pelataan keskelle, vetopaikka ja kiekko on mahdollissa. Onnekkaasti hiukan menee, mutta miten sen on väliä, Olli Jokinen maalin tekijänä. Nopeasti tulee kuvio, pelataan se tuohon väliin, Jokinen ampuu, se osuu siitä ensin Kazakstanin pelaaja mailaa ja Kazakstanin pelaaja päähän ja sieltä sitten kiekko maaliin. Hiukan erikoinen kuvio tästä ensin mailaan ja sen jälkeen Kazakstanin puolustajaa suoraan puhelimeen. Ja siitä sitten kiekko maaliin. Ja se oli Litvinenko, kenestä tuo kiekko menee. Ällistyttävän nopeasti toipunut pelikuntoon. Tässä tuo 3-2 johtomaali vielä Litvinenkon kasvoista kiekko maaliin.